keskiviikkona tai tiistaina rinnalla kulkee The New York Efficient Energy, joka on yliopiston ja korkeakoulukonsortion meininkistä järjestämä konferenssi, joka tiistaina käy läpi energia-asioita ja uusiutuvaa energiaa. Mutta yleisesti ja keskiviikkona jatkaa sitten siihen, mihin sitten jäljellä kuljetuksen syömään ja kuljetuksen teknologiaa ja siitä sitten jatketaan eteenpäin ennen tärkeä hyvä lisäys tähän viikkoon, koska yksi iso osa energiatehokkuutta on talon asuminen ja niin päin pois. Ja energian building nimenomaan käsitellään tätä asiaa. Pureudutaan syvemmältä siihen, että miten säästetään jatkossa vielä enemmän energiaa taloissa, miten rakennetaan taloja, passiivitaloja niin päin pois, mutta myöskin sitten teknologiaa, että mitä, millä, miten teknologia on sitä paremmin seuraamaan, miten me käytämme energiaa myöskin säästämässä. Ja sitten viimeksi perjantaina ollaan tätä jo aamupäivällä puhuttu paljon siitä, että miten yhteistyössä julkinen puoli ja yksityinen puoli, niin haetaan tätä kasvua ja myöskin puhuttu aika paljon rahoituksesta sekä isoille että startupeille. Mutta siinä on EU erittäin tärkeässä roolissa myös, eli siitä meidän pitäisi ottaa tämä paremmin kiinni, eli Horizon 2020 ohjelmassa, jossa erittäin paljon kehitysrahaa Euroopan unionista, ja siinä meillä pitää olla erittäin mukana, että saada oma osuutemme sieltä. Mutta erittäin mielenkiintoinen viikko. Monen voi vielä ilmoittautua. Jälkikäteen pääsee mukaan. Huomisen Vindexiensin voi ilmoittautua. Ihan sen kun vaan ilmoittuu paikan päälle ilmoittautua ja osallistuu tapahtumaan. Ja ydinjohdollisesti sitten ennen saamaan syyntuntoutua. Sitä raskaan polttoöljyn korvaaminen bio- ja jäteperäisellä polttoaineella. Siinä tekisi rahoitus on nopeutta projekti. Sitten One 1. Uusiutuvan energian teknologioita ja kokonaisjärjestelmiä, joka avulla kokonainen asuinalue voi hyödyntää uusiutuvaa energiaa paikallisesti tuotettuna. Ja tässä tekisi on tarjannut rahoitusta ja kansallista ja kansainvälistä verkostumista. Sekin on yksi sellainen merkittävä asia. Kumppanin etsintää ja myös tukitoimintaa ja sparkausta. Ja APP, Vene, Savo Solar, on innovatiivisia tuotteita globaaleille aurinkosähkömarkkinoille. He ovat olleet mukana parissa olemassa Group ja Finnano-ohjelmissa, ja siellä on yhteistyö verkostojen luominen ollut erittäin tärkeä muun muassa arvoituksen lisäksi. Merven kokonaisostomarkkina tai markkina, mitä he käyttävät ostotoimintaan, on yli 30 miljardia, 32 miljardia euroa vuodessa. Jos siitä edes osa pystytään käyttämään tämmöisiin innovatiivisiin hankintoihin, luomalla taas uusia polkuja uusille yrittäjille tai innovatiivisille ratkaisulla, niin se on just sen tyyppistä asiaa, mitä me pyritään ajamaan. On aina kiinnostuttu kaikista mahdollisista innovaatioista ja hankkeista, mitkä nimenomaan tähtäävät kansainväliseen kasvuun ja yleensä kasvuun. Tämä voisi olla kansallistakin aluksi, mutta halutaan kasvuyrityksiä, koska siellä me nähdään kyllä, että nopeimmin työllistävät yritykset tällä hetkellä Suomessa on PK-sektori, jotka ovat kasvussa, koska siellä tämmöinen 10-20% lisäys henkilökuntaan, sillä on tuntuva vaikutus sitten yli Suomen. Markkinasta, jos me katsotaan viimeisimpiä tilastoja, niin tuulivoima osuus sähkön kokonaistuotantosta oli noin 1%, kun Euroopassa 7%. Ja vuoden 2012 lopussa oli lähes 300 megawattia asennettuna, tai otetaan 284 megawattia asennuskannalla. Meillä on virallinen tavoite, tuo 2015 tai rakentamatta on 2200 megawattia, ja se tarkoittaa noin 800-1000 tuulivoimalaa, ja markkinan koko on noin 4 miljardia euroa näinä vuosina, siis tällä vuosikymmenellä. Tässäkin on jo päivittäiset syklit, viikoittaiset syklit, kuukausittaiset ja vuosittaiset syklit, niin tuodaan lisäksi vielä sähkön tuotantoon muuttuva tekijä, joka aiheuttaa sitten säädäniä tai järjestelmän käytön kannalta haasteita. Ja
käytännössä tämä järjestelmä pysyy toiminnassa, eli pyörii silloin, kun sähköntuotanto ja kulutus on kutakuinkin tasapainossa aktiivitehopuolella, siis energiapuolella, kuin myös sitten reaktiivitehopuolella, joka nyt on paljon paikallisempi suure kuin mitä aktiivienergia. Siis meillä on ratkaisuja, jotka on vaan siellä pelkästään sen takia, että jos tapahtuu jotakin, niin niitä reservejä voidaan välittömästi käyttää. Tuo musta osa tuossa, tuo non-spinning, tarkoittaa, että noin laitokset on olemassa, mutta ne eivät ole käynnissä, ne eivät ole pyörimässä, vaan ne on odottamassa, jos tulee tarvetta. Nyt sitten, kun siirrytään siihen Smart Power Generation -ratkaisuun, niin käytännössä kaikki muut, paitsi tuo Primary Reserve, joka on 30 sekunnin reserve, niin ne voidaan siirtää non-spinningiin. Pitäkää tämä mielessä, kun haluatte saada omia tarinoita elämään. Okei. No niin, sitten itse asia markkinat ja mitä täällä tapahtuu investoinnista jonkun verran. Tämä on kyllä hyvin tämmöistä isoja lukuja, mutta jotain kopaisia fintech-markkia, puhutaan 2000 miljardin euron markkinasta, se on noin 7-8% globaalista bruttokansan tuotteesta, puhutaan tosi isosta bisneksestä. Suomen osuus tästä on 20 miljardia euroa, eli noin prosentti markkina. No nyt sitten, mihin suuntaan ollaan menossa, niin tätä visiota älykkäistä sähköverkosta on usein esitetty tuossa alapuolella olevan kuvan mukaisesti, eli tarkoittaa käytännössä, että keskitetyn tuotannon lisäksi tulee myös tällaista hajautettua tuotantoa, joka voi olla hyvinkin pienimuotoista sellaista, että kytkeytyy tämä pienjäteverkkoon, niin kuin oli tuossa äskeisessä kuvassa tavallaan globaalia näitä aurinkokennoja. Siinä on energiayhtiö Vaasan sähkö. 121 vuotta ensi kuussa täyttävä energiayhtiö, joka on ollut osakeyhtiö läpi koko historiansa. Sitten siinä on vastinoidun voima. Osakeyhtiö, joka on puoliksi EPV-energian omistama ja puoliksi Pohjolan voiman omistama. Ja niin kuin tuossa jo aiemmin tuli esille, niin EPV-energian puolella on vastasähköä omistaja, on 42,5% omistuksella. Tällä konseptilla Vaasan kaupalaisen päätuotanto on toteutettu jo. Tutkimusalusta tulee tuonne Palosaarelle, tämän Palosaaren älykkeen sähköverkon pitimyksiä. Tuossa on yhteenvetona, minkälaisia aktiviteetteja täällä on. Meidän täytyy saada näiden kolmelle keskeiselle teollisuuden alalle älykkäs energiatuotanto, tulevaisuuden sähköverkot ja energiatehokkuus. Kaikista pitää saada 1,5-2 miljardia uutta liikevaihtoa seuraavan 8 jatkaa aikana. This shows you the same. Since 2000, the blue here is new installations of wind energy. The green is PV. So what you can see is that up until 2010, wind energy was by far the largest, again in terms of capacity, this is not electricity. The biggest and in the last 3 years, and PV has come really, really strong. In total last year, about 70% of all new capacity installed in Europe was from renewables. So you do another proposal, which was if you don't want to ban carbon, then put an emissions performance standard in and say all new power plants can emit a maximum of 350 grams of CO2 per kilowatt hour, and then you reduce that over time. At that 350 is basically a modern gas-fired power plant. And then you reduce it over time, just as you do with car emissions. You have a legislation saying car emissions has to fall over time. And that would be the second best option. And of course, the third best option would be to have some sort of target or indication of renewables target for 2030. So that's a debate that's going on right now, we're spending a lot of time on. And we'll see where that lands. And that's all based on this modeling exercise that the European Commission did with this energy roadmap for 2050. An example that is not only about
what new things comes. But in the UK, which has very, very dramatic plans also for nuclear, and these figures are from a speech that the energy minister, the former energy minister, made. These are the decommissioning funds for the 16 existing nuclear reactors. And those reactors produce 16% of the UK's electricity. These are the decommissioning funds that the taxpayers, that the government has levied on taxpayers, put in a fund to decommission the existing power plants. Now, there's not a lot of nuclear reactors that has been built in this period, because they were built down here or even before. But the assessment of how much it will cost to decommission this keeps growing and growing and growing, even though the number of reactors don't grow. And that's, of course, also a cost. And we did a thought experiment because we did some input into the electricity market reform in the UK. So these 53 billion pounds, which are taxpayers' money sitting in a fund for future decommissioning of nuclear power plant that produces 60% of the UK's electricity. A thought experiment, if you had that amount of money, how much wind energy could you actually get for 53 billion? Which is just the money in those decommissioning funds. You'd be able to get about 55 gigawatts of onshore wind, and excluding offshore, producing 104 terawatt hours, or 41%. So the decommissioning funds that are sitting, paid for by the taxpayers to decommission 16 existing nuclear power plants, producing 16% of the UK's power production, that money, if you invested it in new onshore wind energy, would cover 41% of the UK's power production. Mitä tein, niin entäs se, eli lävitse ajan puutteen vuoksi millään, että kaikki on 24, siis täytyy tyytyä vain tärkeimpiin. Kolme ehkä merkittävintä olivat lentoisten rajoitukset. Tässä on tapahtunut jo merkittävä muutos. Rafi on helpottanut tuntuvasti näitä joustavuuden vuoksi tehtyjä lentoisten rajoituksia eri lentokenttien läheisyydessä. Tässä ei ole tehty mitään lainmuutosta, mutta tämä käytännön politiikka on muuttunut ja siihen antaa ilmallakin kyllä ihan hyvän mahdollisuuden Rafille, ja näin on tapahtunut. Ja työryhmä on parhaillaan loppusuoralla. Tänään puhuin tästä työministeriön Petteri Kuuman kanssa, joka on tässä työryhmässä mukana. Ja hän kertoi, että ratkaisu on suurin piirtein valmiina. Ja se on tulossa julkisuuteen aivan pian. Ja tässä pidetään tosiaankin kiirettä. Ratkaisusta en voi vielä kertoa, koska se ei ole julkinen muuta kuin... Itse asiassa pitäisi olla joskus miettiä myös sitä, onko laajemminkin mahdollista erilaisia lupia yhdistää yhteen prosessiin. Tässä mainitsin vain näitä esimerkkejä. Tuo kolmas asia on tietysti kaikille selviä, että on tätä päivää, että sähköistä tiedonsiirtoa se nopeuttaa kuitenkin melkoisesti asian käsittelyä, kun vähentää kaikennäköistä kirjoittamista viranomaisten puolella. Ehkä huomasitte, oikeusministeri Anna-Maja Henriksson vastikään valitti sitä, että kun tuomioistuinlaitoksessa on suunnitteilla nyt melko radikaaleja supistuksia, kustannussupistuksia, niin oikeuslaitoksen tietojärjestelmäkään ei hänen mukaansa täytä tämän päivän vaatimuksia. Tähän pitäisi... China, obviously. But now we also see this kind of local border demands coming in Europe. And you may ask that how it's not possible in the European community. That's permitted. But still we see. So if there is a will, there is a way, I'm not sure. We see it already in the European community coming, of course. From the turbine manufacturers, from the components manufacturers, from the system manufacturers, or EPCs. We are talking about wind specific studies that is going to transmission and have the most efficient transmission system and also utilize it in the most efficient way. Concerning the dynamics and control of the system and wind energy into the grid, and also upgrade of existing farms. Well, measuring a 1 year period, and the next year might be totally different, or the five previous years were totally different. You need to have a long-term data where you will do the correlation of the measurement period you measure. Turbine model, which you have,
which the turbine manufacturer only can provide you a model one, then the uncertainty is of course higher on the weight as well. Then the weight model, it means when calculating weight losses from the turbulence, in different models they have their different weaknesses. If the part size gets very big, the uncertainty of the weight model working like it should gets lower. Then of course there's a lot of other uncertainties, even though when you have calculated all the losses, there's some uncertainty that you calculated them wrong. And so there's a lot of uncertainties as well. Hopefully we'll gain doing business any longer when Ventas went. In the presentation of Tamir, there was a question about the negative energy production and so on. I say it was not a typing error. I will come to it in my presentation. Tamir is not thinking. So it's all about the cost of energy, which is coming from the investment side, CapEx and OpEx and energy production. And the poor climate issue influence on the CapEx. Normally we have to invest more for that technology. It have a strong impact on the OpEx, but especially on energy production. Also heating the main bearing at the same time. And that's essential that we have a certain temperature in the main bearing, the bearing for the whole turbine. We have some service heaters inside the nacelle when we have some service operation. It's nice to have something that keeps us a bit warm. Our yaw bearing design is not a sleeping bearing which is without clearance. We have clearance in the bearing and we don't need to heat the bearings. We are talking about thermal expansions and so on. We have hydraulic pitch and yaw. Many other ones hasn't thought. But we need to have accumulators. We will accumulate the energy so we can stop the turbine despite we are without power supply. Tämä tapahtui 2009, jolloin hyvä selvitys tehtiin, yleiskaava laadittiin, rakennuslupaa myönnettiin 2011. Sitten silloin oli jo sekä rakennuslupasta että kaavasta oli valittu. Rakennuslupavaiheessa niin ympäristöjaosto vaati, että ympäristölupaa oli hankkeelle hoidettava. Ja tämä prosessi, lupaprosessi on valmisteluun kestänyt 2 vuotta. Että niin, tultaan joka koska tahansa. Nyt ollaan maakuntakaavoissa siihen tilanteeseen. Maakuntakaavoissa, niin kun se on seuraava. Haluan ylittää melkoista. Kuitenkin fakta on, että tänä päivänä rakennetaan noin 10 melkoista vähän alle. Se tulee pitkälti sieltä, että 25 olisi helpoin tehokytkeä verkkoista yhden sähköaseman maksamaan. Ja tuommoinen noin 80 koneen alue löytyy huomattavasti helpompi. Ja sitten kun ollaan vielä hyvä, päästään sitä kohtaa eroon. Niin me ollaan tulossa siihen tilanteeseen, että me kaavoitetaan maakuntakaavoja, niin kaikki ne paikat, joihin voisi rakentaa. Ja sitten tulee olla todellisuus, että rakennetaan jonnekin muualle, joka vähän tuntuu huomioon. Maakuntajohtajalla tähän kommenttia. Joo, kahdesta eri näkökulmasta. Toisen uusi setti, niin meillähän on nyt vaihekaava siinä vaiheessa, se on ehdotusvaiheessa, eli nähtävänä. Meillä on siinä nyt 33 aluetta, jotka olemme laskeneet, että realistinen toteutuma tulee olemaan sitten se, että noin puolelle näistä alueista rakennetaan tai kattaa sen, no puolet siitä pinta-alasta on 500-600 myllyä. Ja, eli se on mahdollistavaa, mutta minusta se on kyllä samalla tärkeää, että seudullisesti merkittävä
tuulivoiman osalta, tuulivoiman rakentamisen osalta, niin myös kysytään näistä, koska kyllä ne on sillä tavalla selkeästi nyt kartoitettu. Toinen asia on se, että toisaalta nyt on enemmän vaadittu maakuntakaava sellaista, mitä ei ole tarkoitus tehdä maakuntakaavalle. Eli mennään tämmöisen hyvin yksityiskohtaiseen käsittelyyn, että pitäisi sillä kartalla myös merkitä, ei yksinomaan sitä aluetta, vaan myös mihin sijoittaa yksittäisen myynnin. Ja sehän ei ole maakuntakaavalla tarkoitus. Ei myöskään, että se on puolen metrin tarkkuudella, että missä rajataan se alue, koska nykyinen maankäyttö- ja rakennuslaki tuli, niin maakuntakaavoituksen osalta idea oli se, että se vaikuttaa kehittämiseen suunnan, mutta ei mene liikaa yksityiskohtiin. Ja nyt vaaditaan hyvin paljon yksityiskohtia, mutta se ei ole käyttöjärjestelmä siinä suhteessa. Mutta maakuntakaavalla pitää toisaalta uskaltaa sanoa, nämä ovat ne alueet, missä rakennetaan seurallisesti merkittäviä tuulivoimapuistoja. Toinen on sitten se, että kun sä asut autiolla Kalliosella saarella, niin sä ymmärrät sen asian, että sähkö ei tule töissä täällä maanmennossa. Äkkiä tuo ajatellaan. Kolmas asia mun mielestä se turbiinin omistus. Se osuuskunta, että ne on osallisia. Tätä vastuu siitä, että se ei Ahvenanmaalaiset itse omistavat. Siinä Ahvenanmaalla on vahvuus tai paikallisuus, että siinä alusta pitäen sitten, Martin sanoi juuri, että osuuskunnan puolella on ollut vahvana mukana. Sitten toinen kysymys on juuri tämä, että tämä sähkö saa niin varmistus. Että olennaan se Ahvenanmaalla, ne ovat kuultu verikaapalista, puutuvat riippuvaisia, niin sekin on. Ja sitten myös se, että on tyypillisesti kyllä ahvenanmaalaisille, että ne ovat katsoneet aika pitkään, mitä lännempänä on tapahtunut sekä Ruotsissa että Tanskassa, ja sieltä on ottanut näitä mahdollisia. Mä haluaisin kysyä tästä offshore-tuulivoimasta, mitä tiedot on siinä, voiko sellaista rakentaa Suomeen vai ei? Patrik Alepa. Mä olen tähän asiaan vähän perehtynyt viime aikoina ja TEMillä on ihan isot suunnitelmat, että voidaan rakentaa. Ja mä olen kyllä sitä mieltä, että voimme Suomen rakentaa kakkosluokan offshore-tuulivoimaa. Ja meillä veden syvyys on paljon pienempi kuin Pohjoismerellä. Etäisyydet rannikon on vähemmät. Tuuliolosuhteet ovat huonommat. Tullaan tähän, mitä Antti äsken sanoi, niin mun oma arvio ja laskelmien mukaan niin tuommoista onshore-tuulivoimaa on siellä 70-80 euroa megawattituntia ja offshore siellä Pohjoismerellä on liikkunut siellä 140-180 euroa megawattituntia. Ja mä luulen, että me voimme rakentaa kakkosluokan offshorea, jotka sähkön tuotantokustannus on 100-140 euroa megawattituntia. Siis edullisempaa kuin Pohjoismerellä, vaikka tuulee vähemmän. Ja se lähtee tästä turbiinin koosta, veden syvyydestä ja etäisyydestä. Se on nollapensia sitten. Siinä meillä on Pohjanmaan kokonaismaakuntakaavassa meillä on kaksi vahvistettua offshore-aluetta. Toinen Siipyyn edustalla Kristiina kaupungissa ja toinen sitä näyttöjä. Meidän sitten melkein kiitetään meidän erittäin hyvä paneelia. Eli täällä oli Patrik Holm, Mervenon teknologiajohtaja. Sitten meillä on ollut Viukunan Antti, joka on muun muassa puhelin toimitusjohtaja. J.P. Mäkinen, joka on Switchin toimitusjohtaja. Maakuntajohtaja Olo Kierno ja konsultti Sven Söderlund. Ja minähän olin Suomen tuulivoimayhdistyksen toiminnanjohtaja Anni Mikkonen ja meidät kaikki varmaan täällä vielä tänään tapaa, jos haluatte tulla keskustelemaan eri asioista. Kiitoksia osallistumisesta.